Ja nyt on työpäivä paketissa ja tervetuloa uuden videon pariin. Tämä video käsittelee Ahveniston osakilpailua SM Round 3, eli 3. Me tultiin tähän Ahveniston portille, otin kameran tuolta takakontista ja nyt ruvetaan vähän kuvailla. Katsotaan miten jätkät on saanut varikon sinne kasaa. Mä en oo ehtinyt pakkaa autoa, enkä. Sipsit. No saat ihan kohta ne sipsit. Mutta tosiaan me mennään katsomaan, onko varikko siellä pystytetty, onko siellä autot ja onko Skylines vetarit ja jne. Ja tulkaahan mukaan matkaan. Let's go! Sanoksä let's go? No ei, en mä sano, että no me mennään tänne, että lauta. No, että me tuntii tänne se paikkaa tuonne näytuna. Kato itse. Ai niin, toi on toi IGC. Laitetaan tämmösiä kuvia. Toi Sami oli ottanut aika nättiä kuvaa Hyvinkäältä. Tuli just äsken tänne Instagramiin, mutta joo, käydään kattoo. Siellä on ainakin Kepuola vaan täällä katoa. Tässähän nää on oikein paraati paikalla. Herran aika. Kato, varikkopäällikkö. Päivä. Mitä äijä? Ei mitään. Olette lähtenyt. Niin. Mihin me saadaan se toinen teltta? Ei me saada. Ei kun meille tulee pikkuteltta tohon viereen. Mistä me se pikkuteltta saadaan? Se on tulossa. Falkki lupas lainaa meille. Okei. Okay. Mihin me saadaan tän pakettiauto? Tonne johki. Mä ajan sen tohon, missä on toi puskuri. Vai siihen tulee se teltta? Siihen tulee se teltta. Mikä tulee kaikki myyntikamat ja systeemit. Mites toi virta on jaettu tää? Virta on meidän bussin takana. Sä kerkeä ilmoittautua. Vielä kerkeä ilmoittautua. Mä pääsen huomenna ajaa kilpaa. Oikeesti? No en. Meni 9 asti aikaa vai? Taas sakkoja. Taas tulee sakkoja. Terve. Sinä otat ilmoittautumiset vastaan. Kumpi ottaa? No niin. Siihen kuittaus, kiitos. Onko tuulilla se tarra, numerotarrat, GTI-mäkäsin tarrat? Voitais vähän. Tuulilla se tarra on. GTI-mäkäsin tarra, Pekka taitaa olla. On varma. Joo, jos ei ole, niin saa tulla hakemaan. Sitten tuommoisen. Joo. Näin. Ja sit ja tuossa tulee jalankulkijoita sitten koko ajan päivässä. Kiitos. Kiitos. Se on sitten ihan uusi, niin älkää sitten liatko sitä. Ei liata. Tonnekin on tullut heti öljyä tonne noin. Kuinkahan kaukana olisit tuon mäskin? Ei viitte juosta kameran kanssa. Sen takia mä kävin Rouskolla hitsaa äsken sinne vielä. No. Ai mitä te työt? Tuomas, mä voin oikeesti tulla. Mä... Oi! Nikänä kun tekis sen matta soottaa. Säkäkö duunaa? Varikko min! Teltta vaan. Mikä säkin noin on tossa? Päätään vähän liukkaampaa kuvia, ettei mene vetoakselit pois. Extremeistä Westlake. Joo. Tulee hyvä. Helvetin hyvä. Näin näitä on tehty ja hommi on pyysin. Kyllä näin. Ei, mutta tää muuten oikeesti huomaa, että ei oo... Tuntuu ihan avuttomasti. Ei oikein yksinkertaa. Loistava. We'll be right back.
on vetänyt malja heilu ihan saatanasta. Tikku aika pois. Vittu, tule nyt helvetti. Eikä se rikki oo. Ai tää? Nyt. Onko tää ehjä? Se on ehjä. Muuten vaan jumppaan tosta. Mitä nää puuttuu palanen? Tää puuttuu tonne. Mikä on mun juomavaihe? Chrisman! Nyt ota 3, maksa 2. Mitä äijä? Äijällä on hieno AKK-liivi. Tää on ihan niinku official. Official partner. Joo. Taas Skylinen kanssa päästetty sitten näihin isojen poikien kentälle pelaamaan. Jorkki toi vähän lisää tänne meille pyörää. Kokeiltiin tätä pyörää tossa Hyvinkäällä viime viikonloppuna ja sanotaan, että pito on. Eli nyt kun moottori toimii, niin rupeaa nämä sulakkeet löytyy tuolta voimansiirrosta. Niin käydäänhän katsoa kurkkaamassa, mitä meillä kävi Hyvinkään radalla tossa viime viikonloppuna. Elikkä niin kuin kaikki harrastajat, mitkä vähänkin menee tässä luokassa eteenpäin, niin tietää, että tää on se seuraava vaihe, kun rupeaa homma muuten rokkaan. Niin sit jos me kokeillaan näin vakio vetareilla, niin nää niinku katkee, menee poikki. Ja kaksi meni ihan poikki siellä. Nää Skylinen vetarit on vahvimmat niinku vakiovetarit. Näitä niinku vaihdetaan noihin autoihin, jos ei haluta mennä tonne Vicewappiin ja muuhun vetariosastolle, niin nämä on vahvimpia vakiovetareita, ei kestä. Tässä on nyt Akseli tekemässä vähän vetarijumppaa. Siellä oli toisessa oli murros vähän mennyt, niin tässä on vetari purettuna. Siellä on tämmösiä kuulia, mitkä pitää tän murroksen tuolta tälleen kasassa. Niin tää oli vähän huonossa kunnossa, niin otettiin rikkinäisessä oli tämä ehjä, sitten me löydettiin varavetari, niin siinä oli tää vähän huono, niin tehdään niistä yksi kokonainen. Meillä on nyt tällä hetkellä yhdet varavetarit. Tää voi olla tän viikonlopun ratkaiseva tekijä, että pääseekö tällä autolla kaavioon, koska siinä on semmoinen pikku suorasi ylämäessä, se joutuu tuolla käsijarun loppumatka antaa kytkinpommi, kun se vaatii voimaa sinne, niin siellä jos jossain niin napsahtaa näitä. Mä yritän tehdä jotain taikoja, ehkä, no katsotaan mitä tapahtuu. Tänään se kyllä selvii, että pääseekö sen vetareitten kanssa ehjänä vai ei, että se selvii ensimmäisessä harjoituksessa. Mutta kyllä tää koko ajan pitää kehittää autoa ja toi on ainut asia, mitä me ei olla tässä autossa vielä kehitetty, on toi, että sieltä puuttuu Wintersi ja Vicewappin vetarit ja toi takakäyttä, niin se on sit meidän viimeistään talven, ensi talven urakka, mutta mennään nyt tämä tällä ja toivotaan, että se kestää. Mitä keke duunaa? Vaihdetaan perävälis. Pidempää vai lyhyempää? Miespää se menee? Lyhyempää. Niin joko sä vaihoit jo? Juu. No ne on se vekkuli jätkä. Mitä te nyrrikoitte?
No mitä Riko? Se oli jo tällainen. Mitä paitsi? Mulla on niin vahva yksi sormi. Mä en koskenut sen sitä paitsi, se oli rikki jo silloin, kun mä koskin siihen. Meillä on major problemos. Wintersin, mikä tää on? Pinnapultti. Takakannen pinnapultti. Katsotaan, jos tätä noin... Tuumakierteinen. Kysytään, jos Rintasen Jussilla olisi tämmösiä, kun se asuu tässä Hämeenlinnassa. Niin... Mitä pysyy nyt vielä? Sovitaan niin. Pysyy, miten helvetti. Miten tii diilit on Wintersin kanssa? Niin, sota yhtä meistä kaipaa. Kaksta sitsaa. No mistä mä kone? Rouskulla on kone. Niin, mutta se on voimavirta kone. Tossa on voimavirta, tossa. No sitten äkkiä joku hakee sen koneen tänne. Akseli lähtee. Kestää sen saatan. Ei kestä. Ei kestä, kun se on irti. Ottakaa jotain, millä mä rapsutan tuot maalia vähän pois. Missä se on se Markuksen pois? Mistä se on sekin? Mä käyn kattoo, että... Tuolta etupiinike. Tuolta noin revennyt kelkka. Ja meillä ei vieläkään ole sitä omaa hitsauskonetta. Mutta hyvä kamera, Nikollo. No ja käpy ja käpykakku. No ei paljon enää lohduta se käpykakku. Ihan etu. Nyt pois edestä! Ei tää mahu tänne. Puukko. Puukko. Sekä manasit, että meillä ei ole hitsikonetta, mutta sanot, on meillä hyvä uusi kamera. Vähän tää viista pistää tänne vanteen. Ei muuta kuin rupea kutsaa sitä, sieltä tulee kohti hitsarikin. Sattuma löytyy. Sitten vaan virtaa. Ei oo rouskuu ketään, mutta poliisi on jäänyt. Ai tulee. Sieltä tulee joku hitsa, ei tänne jouni vetää puikolla. Otta myös! Tai sä vedit puikko koneen. Ei muuta löytynyt niin nopeasti. On rengaspaineet katsottu. Kaks pohkisikkuja. Noi. Akku. Mitä se on? Ei palaa moottoriohjaus. Mitä etit? Onhan ne siellä kassa. Toi niin menee. Tukku tumme. Rengasta mennä vaan. Sehän sulle kuttaa. Eikö sä oot tuo akun käynyt? Joku koputin vehi. Meissi nyt. Mitä panteet saa vuotaa? Joo! Tulee! Jonkin verran ohdas kulma. Laita se pitällä sinne. Eikö tälläkin ole? Laita tällä. Ah, tää on, joo, tää on huono. Itse asiassa se Niko. Meni varmaan kuvaan videoteille. Toivottavasti pyssyy sit. Kyllä mä vaikka, että se paremmin pysyy. Kun... Kiitoksia paljon. Kiitos. Kiitos. Mä kuvaan nyt täällä kameralla teitä. Tässä on nyt tää kamera, millä mä kuvaan teitä. Joo, haluatteko te hitsata? Missä meidän hitsauskone on? Mihin te sitä olette tarvinnut? No ei tossa ollut kuin yksi takakelkka vähän melkein poikki jo. Mut mä en kyllä itse asiassa kuvannut sitä, koska Joona kuvasi sen. Ota toinen meissä. Anteeks, mä oon tässä vähän tiellä, kun mä kuvaan teille. Täällä muodan kameraa. Kautta päästä. Kuka sen on mennyt rikkomaan? En tiiä. Joo, siis nyt me tehdään niinku kahdesta rikkinäisestä niinku yksi ehjä, eiks näin? About. Onks teillä niinku, kauan te annatte sille elinikää? Niinku arvio. Takavalo taku. Otetaan vielä polttimat pois. Onks se ollut ohjelmaa tänä aamuna? Tässä tultiin vähän rakentelee. Kävin koiran kanssa lenkillä ja lähtikö? Ja matka tulee. Noniin. Kulmatuomareista Henna rintakoukko hänellä 30 pistettä ja Henri Sosti. Mitä? Se oli ensi vasta. Vähän vajaa. Ihan himpan.
Vähän vajaa. Sekin. Se meni hyvin. Se meni hyvin. Pisteille, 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 ihan varmasti pisteille. Tää tää on vielä pro. Piti kaiken parata tuossa vielä pro-luokan. Tuli, tuli hyvä varmistelu. Ei ollut niinku mitkään pisteille. Väitän, että voi olla, olla kaaviossa näillä pisteillä. Näytä, kuka näyttää? Nytkin on aika pitkä rata kuitenkin tuohon ylämäkeen venätetään, niin siinä saa painaa aika kovaa. Kyllä, Markus Naams kärkee 74 pistettä, 32 ajolinjasta päivän parhaat, kulmasta 20, pisteenpäähän päivän parhaasta ja tyylistä 22, komeasti kauden kuin päivän parhaat pisteet. 74 Naamsilla on nyt, pääsee aika turvallisin mielin lähtemään toiseen vetoon. Kyllä, siitä on kiva lähteä nyt sitten parantamaan. Entry tuli pikkasen se eka klippi, niin tuli vähän myöhäiselle, eli se sieltä aikaisemmin. Muuten ei mitään, kakkosklippi sieltä kuolevaihosta. Siinä näkyy pikkasen varovaisuutta. Sille mitä puhuttiinkin, että se meni vähän niin kuin varmistelleen sen. Se vähän niin kuin aggressiivisemmin. Pikkasen vaan napsu, siihen vähän napsu lisää, mutta muuten hyvin harkittu hieno veto. Oli ihan vitun hyvä välitys, pystyi pelaamaan kaasun just sen verran. Sitten mua jännitti se, että kun mä laitan kolmosen ja kaasun pohjaa, että tekeekö se saman kuin ennenkin, että se hyppää liikaa. Joo. No en mä tiedä, mitä laitaanko sinä kolmasen? Mä vaan vedin, mene. Laitaanko sinä kolmasen siinä puolen vaiheessa? No hyvä. Nosta ylös. Ei paljon tarvitse enempää. Vittu, kävi melkein paha virhe siinä, kun mä olin lähes ajaa. Sitten mä olisin, että vittu nyt vedetään, nyt vittu vedetään. Sitten mä olisin, Sepi tulee sieltä, rauhoitu, rauhoitu. Sellaan aivot tyhjäksi mennään silleen. Joo. Se tulee parhaiten, silloin se tulee selkäytimestä. Joo, ensin. Kyllä mä uskon, että nyt mä saan sen alun paremmin, kun mä tiedän, että tuo välitys on oikea tuossa. Joo. Taas kannatti käyttää laskinta, kun laski välityksiä, paljon ne vaikuttaa kierroslukuihin. Joo. Se on just sen 500 kierrosta, mitä toi antaa enemmän kakkoselle. Joo. Eli se jää rajoittimelta pois. Tai 5.50. Ja kolmoselle se antoi vielä naksu enemmän väliä siinä. Thank you.
päästää sieltä sitten alueen läpi, mutta se olisi huomattavan paljon helpompi lähteä tulemaan, jos ei ole löysin suosiolla tuosta vehkeet vähän poikittain. Se tulee paljon kovempaa. Riittää. Vittu, nyt tullaan. Se jäi vajaaksi. Se on jees. Sekin klippi tuli sieltä. Vittu, tuli hyvä. Hyvä, jes. Yes. Yes. Tää jumalautsi. Nyt tuli hyvä. Fiilistelee vielä. No niin. Kuulella piste. Kun. Vähän pyörät sutiin paikallaan. No kyllä se vähän liukuu, joo menee. Mut hyvin meni. Se meni tossa, nyt se meni ihan siellä rajalla. Ja et se kauemmas olisi... paremmat pisteet. Mä en tiiä vielä, ei kuulu pisteet. 72. 72. Kulmasta kaksi pistettä paremmat, mut ajolinjasta 4 vähemmän. Täällä on tullut ihan ihme pisteitä. Tässä ei ole mitään logiikkaa. Ykkös! Se mikä sai 89 pistettä, ei oo sun ykkösklippi ollenkaan. Se ei oo sen keskeltä rataa. Siis toi näytti niinku oikeesti, jos vertaa sun aikaisempaa vetoa, niin mä oisin sanonut, että tää on 80 pisteen veto. No mäkin ajattelin, että tää on parempi nyt kuin ajaa kaikki. Oli ajolinja, kaikki oli niinku parempi. Jatkos ollaan ihan varmasti varmasti. Mitäs paskaa tää tällainen? Akseli! Markivaatteet päälle vaan. No niin, sit lähdetään töihin, eli mekaaniko homma. No niin. Lajittelu, tajettu. Oh. Millä fiiliksillä? No ihan ok. Ajoin eka aika huonosti, mut varmistellei. Varmat pisteet, ja sit mä ajattelin, että nyt mä haen ne kaikki klipit. Nyt mä haen ne, mut tuli vähemmän pisteitä, niin ois voinut periaatteessa ehkä säästellä senkin verran. Renkaita ja autoa, kun tosiaan takakelkka on poikki, niin vähän veikee ajaa. Eipä siinä muuta. Lähdettiin parantaa, ei onnistu. Trisman! Nyt, ota 3, maksa 2. Mitä äijä? Äijällä on hieno AKK-liivi. Sä oot ihan niinku official. Official, partner. Official, joo. Ojatalo, Pesonen, Pohjois. Eli liittyykö vastaheita vai kauttapainot siirrytään? Koska? Sitten tulee Ratsa Goolla sisäkurviin seuraavassa kohdassa. Kuntikin mut alkoi molemmat yhtä aikaa saada paljon. Reagoit vaan, et ajattele mitään muuta. Näytetäänkö se palli suori? Herranen aivan. Se ei kerkeä tippumaan. En mä kestä aluksi saanut. Ai niin vanha jo tämmösen. Pehmeesti se onnistuu hyvä. Loistava. Hyvä. Hyvä. Taas vielä. Yes. Aivot tyhjäksi. Mm-hmm.
lähtee kylille se Pemari. Melko hazardi. Tuo on kyllä tosi vaikea ajaa tommonen rivikuutainen siinä mielessä, että se ei pysy aina alueella. Nyt ei paukku, mä en osaa sillä paukulla ajaa nyt ilman paukkuu ja se on tosi vaikeeta. Vaihteita piti vaihtaa. Nyt se mä etin nelosen kyllä itseasiassa käyttämättä. Harjoituksessa mä ajoin nelosella, mutta mä vedin varan päällä kolmosella, mutta se oli vähän sen näköistäkin, että vähän varmisteluun. Eka vedolla tuli nolla. Ja seuraavaksi Niko Pesonen, nyt on saatu Skyline jälleen ajoa. Numero 22, Findrift ja Skyline todellakin tällä kertaa alla. Viime kisassa Hyvinkäällä niin Naamsin kanssa molemmat ajoivat Silvialla, mutta nyt on saatu jälleen RB Nissanin kutoskone iskuu ja katsotaan miten Pesoselta taipuu. Ensimmäiselle klipille hyvissä ajo tullaan sisään ja boksissa pysytään. Vähän oli semmoinen rauhallisen näköinen se meno. Kakkonen jää vähän vajaaksi. Sitten no go zone, sitten sillan alta. Nyt oli aika suoran näköistä menoa. Katso taas nyt sitten ja veto loppuu kesken. Tää on nollasuoritus, kyllä. Ja sitten 60, oliko se 69 pisteet ja sille ilmeisesti mennään huomenna. Pikku lämpöongelma siinä oli, kun rajoittimme oli pitkänä koko radan. Mä tässä on hengästynyt ja ei oikein keksi mitä sanois, mutta On se niinku vaikeampi ajaa kuin toi LS, koska siellä on saman tien, niin kun painat kaasua, niin se lähtee. Mutta tuolla joutuu tekemään kaiken maailman temppuja, että se herää, se harja. Tosiaan, kun mä en ole paukun kanssa ennen opetellut ajaa, meillä on vetareiden kanssa, vakiovetarit, ne menee rikki siitä, ja sit kun mä en oikein hippaa sitä, mitä sillä kuuluis ajaa, niin pitää opetella sitä paukukas ajamista jossain ehkä muualla. Mut huomiselle päästiin ja tästä jatketaan. Et, kyllä se siitä pikkuhiljaa, kun saa kilometrejä, niin kyllä se siitä parantuu koko ajan. Nyt mä löysin itse asiassa vasemman jalan jarrun, että pystyn hakemaan vähän sitä linjaa paremmin. Ja vähän kun muistaa, että kaasu vaan pitää pohjassa. Eiks niin? Ei tällaisessa vedossa pidäkään saada pisteitä. Ei missään nimessä. Että täällä on kuitenkin Suomen kärki ajamassa ja sen mukaan sitten pisteytetään. Että. Pesosen Niko sitten, hänelläkin nolla alla ensimmäiseltä vedolta, joten vähän on painetta hänelle, miten Niko siihen reagoi ja sen pystyy käsittelemään. Se selviää ihan näiden hetken sisällä. Raikkaa olosasti tullaan ainakin entriin sieltä painon siirto. Jo ensimmäinen boksi silleen. He reunoja hipoen. Toinen jää vajaaksi. Lisää kaasua. Taitaa olla se lääke tuohon. Kolmonen ihan ok. Sillalta pikkasen keilaa liikkeelle viimeiseen mutkaan. Ja ihan no go zonea nuolen. Ja kyllä tässä nyt on pistetty. On kyllä tässä pisteitä saadaan. Muutamissa klipeissä olisi pitänyt pikkuisen syvemmälle päälle. Kyllä sen tarvitsee, että voi olla kuulemma. Se on vähän semmonen, no tietysti nolla alla, niin varmisteluveto on ihan semmonen ajatuksen kaltainen, niin saa huomenna jatkaa ajamista. Tiimikaveri Nansikin ajaa huomenna. 25 tyylistä, 20 kulmasta ja ajolinja tuomari antaa tästä pisteitä. 24, 69 pistettä ja 12 sijalle tällä hetkellä Pesonen. Downpipein pantaa ilta. Mistä on pantaa ilta? Downpipeista. Mistä kiinni? Pistetään. Sen takia tuo laatikkokin varmaan lämpee, kun puhaltaan suoraan laatikkoon päin taas. Mä eka sanoin, että ajetaan Westlakeillä ja sit mä ajattelin, että ei kun mä jätäkin Extremeillä. Miks sä naurat mulle? Aiheutin tämmösen pikku jumpan täällä näin. Ei mitään väliä. Meillä on kumijussi mukana sen takia, kumivesa on mukana sen takia, että se vääntää. Noniin. Ei se muuten ruokaa saa. Onks nää niinku meidän vai? Oh! Nämä kaikki vai? Nämä kaikki. Oikeesti? Kyllä. Mites teidän ajot meni? Päästiin kaavioon. No sehän meni sitten. Pisteillä. 49 oli pisteet ja vähän jännitti. Ekalla vedolla entryssä kävi sillä, että mä otin liian aikaisin entry, niin
siinä kävi sillä, että siitä ei riittänyt kakkoselle oikein syvyyttä eikä muutenkaan. Se meni koko veto meni pieleen, siitä 4.9 ja kakkosvedossa sitten kakkosklipillä rengasvanteelta ja hurlum hei ja se oli siinä. Ja 4.9 päästiin kuitenkin jatkoon ja Haaponiemeen vastaan huomenna aamulla, niin on vastusta ainakin, jos ei muuta. No niin, haluatko sä vähän kertoa tästä Volvosta? Pemarilaisella. Siinä on vähän ollut ohjelmaa viime aikoina. On ollut. Pesämäellä tällä kaudella, niin Pesämäellä aloitettiin, rikottiin siellä volvolainen heti ensimmäisenä vinokone kappaleeksi. Ja sieltä tultiin kotiin, niin meidän yhteistyökumppani soitti, että mikäs moottori me nyt laitetaan sinne. Ja tarjosi, että me varmaan laitetaan sitten Bemari sinne. M50 sinne sitten leivottiin 3 viikossa. Äkkiä jo. Hyvinkäällä oltiin. Eikö siinä vähän ohjelmaa ollut senkin kanssa sitten? On meillä ollut joo. Meillä on aina vähän ohjelmaa. Mä en oikein osaa ajaa, että mä ajan aika paljon rajoittimella, niin se rikkoo nää vehkeet aina. Mutta se laitettiin vakiona tonne ja kansipahvi ja kansipultit ja maansiirtoholsetilla painetta kattilaan. Niin ja sit kävi jotain. Kuttosen pakoventtiili meni reenipäivänä. Oltiin Hyvinkäällä ajamassa se eka reenipäivä, sadepäivä. Ja kuttosen pakoventtiili siinä rajoitirallin tiimellyksessä sanoi, että en jaksa enää. Ja siitähän ei ole kuin, onko se viikko? Siitä on 2 viikkoa. 2 viikkoa. Ja nyt päivälleen 2 viikkoa. No. Ja siinä ajassa tehtiin uusi alakerta, eli siellä on nyt on visekot, H-profiilit, kaikki lakeroinnit, systeemit duunattu. Ja nyt, mun on niinku ihan pakko keskeyttää. Niin. Siis, nythän sä puhut ihan niinku driftin kuljettaja. Miten? No tämmöstä. Jengihän aina selittää, kun kaikki menee aina vaan niinku rikki ja rakentaa uudestaan, mutta siis mistä sä oot nyt niinku löytänyt? Sä oot niinku tänä vuonna löytänyt tän lajin, eiks näin? No joo! Mistä sä oot niinku tän... Siis... Et sä toka aikaisemmin ajanut driftin? En oo. Meillä on alla ehkä 10 pari tällä hetkellä, että mä en olisi treenannut. No siis sadekelille ei kuulunut, saa ajaa 100 kierrosta, mutta ei kuulunut rengas. Mutta en oo jo ajanut tätä kautta ennen ikinä asfaltilla sutia. Että... Ja nyt tää on 3. kilpailu. Joo. Miltä tää nyt tää laji itessä on niinku... no, tuntunut? Sä oot ajanut aikaisemmin. Mä oon ajanut rallia ja sit mä oon pienoisautoilua ajanut. Mulla on 5 Suomen mestaruutta ja 4 muuta mitalia. Tiedän kyllä mitä kilvaajaminen on ja ralli on ajanut 10 vuotta silloin joskus. Ja, mutta joo, ei siinä. Se mikä, mitä tästä lajissa on niinku hienoa, että kuvat siikat tätä varikkoa hei. Siikat tätä jengiä, täällä on kaikki frendejä, täällä on, kaikki tulee kyselee ja... Niin kilpakumppanit niin. Laittaa toiselle renkaita, niin sehän on niinku aika kova. Plus sit se, että tuossa tammelle mä hitsasin tukivarren nippuun tänään, vahvistin niin. Sen kun se veti pitkin leppiä tuolla, niin mä korjasin sen ja... Siitä tuli hyvä ja se oli kesti ja näin poispäin ja ynnä muut kaikki sitten. On tosi hieno yhteisö. Olet viihtynyt lajin parissa ja koko ajan nälkä kasvaa vaan niin kuin tavallaan tulevaisuutta varten. Kyllä, nälkä kasvaa syödessä totta kai. Ja sitten kun itsellä on paloa, niin kuin antaa vielä. Mutta auto on käyty täysin läpi, että se on mun käsialaa koko härveli. Että alusta asiat on hierottu. Hiasen perä tuolla ja Bemarin vaihelaatikko, Bemarin kone on nyt ja sitten siellä on erilaiset polvoista sekoiteltu noin geometriat, että meillä kääntyy pyöräkin vielä ihan kohtalaisen kivasti, että se on joku 70 astetta kääntyy etupyörässä. Joo. Paljon sä kävit nyt penkissä, niin laitoitko sen tähän napsuun alaspäin siitä säädöstä? En mä kyllä laittanut, kyllä mä vedin ihan ooliin totta kai, että koska eihän, jos sinne koneeseen laitetaan 700 heppaa, niin eihän me 5 ajeta. Sehän nyt on ihan selvää. Et nyt tosiaan se kun tehtiin ja uskallettiin vähän lisää painetta sen verran mitä tämä kaivinkoneen turbo antaa meille tai mikä pyöräkoneen turbo holsetti se nyt onkaan, niin sieltä otettiin kaikki mitä se ottaa ja 1.8 paineella niin 672 heppaa ja 824 newtonia. Et rupeaa vakiorengas liikkumaan. Että. Kyllä. Mutta laji on vienyt mennessä. On ottanut ison käden ja mulla on perhe aina mukaan, mulla on veli mukaan, mulla on faija mukana ja sitten mulla on muutama muukin tässä, vanha kaveri on messissä. Meillä on hyvä jengi ja kivaa on ja varmasti ollaan jatkossa mukana. Että se on ihan varmaa, että vedetään 10 vuoden tähtäin tähän näin, että ainakin 10 vuotta ajetaan. Se on oikein. Kiitoksia haastattelusta ja tsemppii huomiselle. Kiitos samoin. Kiitoksia näitä renkaiden vaihdosta, että on rengaskanen mukana. Kyllä. Teillä on vissiin saunakin muuten tuossa pussissa. Käydäänkö me vielä sekin? Teillä ole? Ei ole. Siis kuljetatteko te jotain autoa jossain takatilassa vai? Käydäänkö katsoa? Käydään vaan.
tyyppisesti kivempi, se on, saunassa on tunnelmaa. Tästä. Herran aika. Täällä on ihan tota noin ne. Ihan oikein puu kiukaalla ja kuule, ai että. No. Kyllä, ja on kuule tunnelman valot siellä ja tota. Tällainen. No. Tarpeeksi kun on hullu, niin on hullu. Meillä on, sit meillä on 900 litraa on tota puhdasta vettä mukana. Meillä on kaikki likakaan, tai noin harmaa vesi kaivot tuolla. Kuutio puolitoista on puita tuolla Altedealla. Että tää on tehty ihan tähän. Kyllä. Kisareissaamiseen. Katsotaan vielä. Me jatketaan nyt matkaa ja sellaista. Hyvä. Kiitos. Kiitos. Yes. No niin, nyt on kamera ja 20. Nyt siellä on sitten se kauan odotettu. Hymystä päätellä ainakin kauan odotettu. Mikä nää? Ne on sun. Jumman kautta. Kato hei, täällähän on uusia hanskoja. Uudet hanskat. Tuliko oikein kaupan päällä? Ei. Nyt teillä on jätkät se. Juu. Ai, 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 ai. Teillä on käpykakku. Ja teillä on kamera. Ja sit teillä on... Meillä on kamera. Sulla on kamera. Mikä sulla on? Vihdoin. Oi että. Toolpointista. Toolpointista tota löytyi hyllystä suoraan tällainen. Ja ei enää jaksanut kuunnella äijä kuittailuun, niin nyt on tämmönen valovirralla toimiva joku kemppi. Mikäs malli tää on? Minark Mikki 200. Minä, joku 200 systeemi. Minarmik 200. Mä oon aika hyvä näissä. Tiedätkö mitä tällä tehdään? No tällä varmaan hitsetään. Sulatetaan rautaa, jos voisin arvata. Tarjoaa ainekasa. Juu. Pidetäänkö mä hitsaus live, kun Niko hitsaa tänään? Niinkö? Joo. Mä opetteleeko Niko hitsaamaan? Oisko kova? Joo, kyllä. Ja se taas se toiseen kertaan. Ai niin, oisko meidän muuten tämmönen maski pitänyt ottaa kanssa? No se katsotaan sit joskus. Me ei ole kannattanut ostaa uutta tällaista, kun meillä ei ole ollut tollasta. Nyt kun meillä on tollanen, niin me voidaan harkita tätä sitten. Pitääkö tuossa olla joku kaasupullo? Meillä on tuo pullo. Okei. Okay. Mutta en mä ihan uunoa, että mä tiedän, että toi tarvii kaasua. Kato, siellä on kaasua. Väärän merkkistä kaasua. Voisi jää ydintäyteen näkyvettä. Sais olla seoskaasu. Seoskaasu. Olen otettu ydintäytelangalla hitsaamaan. Eiks meillä ole tosta, millä voi makkaraa paistaa? Onko se sama kaasu? Tää on hiilidioksidi, tää on sammutuskaasu. Sit varmaan noi LED-nauhat pitää vielä hankkia. Työvalo, siis mä en oikeastaan toivois enää mitään muuta kuin että olisi vähän sit työvaloa. Niin. Ja hitsauslanka. Sitä on. Onko? On. Jaa, te ootte varustautu. Juu. Paloja tarvis kyllä saada. Meidän on niin pimeä, ettei enää hitsata. Meillä ei ole valoja täällä, mutta meillä on oma hitsikone. Meillä ei ole tallilla kauan. Ei. Onko hyvä kone? Oho. Tuleeko hyvää saumaa? No mitä tälleen niinku täällä välissä nyt voi tehdä, niin ihan hyvä. Tämä on paremman kuulostaa. Siis toltako se hitsaamisen pitäisi kuulostaa? Kyllä. Melkeinpä. Voi tätä ilon ja onnen päivää. Mä luulin, että se on kasa kiroilua ja saumaa puoli sekuntia. Se ei jäykkä perä siitä. Ok. Kyllähän mä tähän peräkärryakseliin sorvaan jostain. Nyt sä voit harjoitella siitä hitsaamista siihen meikäläisen uuteen bemariin. Tai mä tiesin, että uusi on, mutta mulle se on uusi. Mä tiesin, että sulla on joku taka-ajatus. No mut näkisittepä teitä, että joskus kun mä julkaisen tämän videon, niin näkisitte teidän ilmeet, kun teillä on nyt hitsauskone, mitä te olette vinkunut, mitä monta vuotta? Mä oon 3 vuotta sanonut, että tarvis kone. Ja nyt se on se kone. Juu. Ai että, ja käpykakku. Ja käpykakkukin on. Niin. Tää on mennyt niinku aika hyvin. Ja kummatkin on huomisen kaaviossa. Niin. Aika moista. Oh. Sä meinasit, että tätä ei pidä näyttää yleisölle, mutta kyllähän me halutaan näyttää tää homemade V-bound. Mikä tää on mallia? Tää on...
tää joku. No kun noi katkas kierteen tästä meidän kiristyksestä, niin mä teen tälle sitten. Tuohon kun mä vedän täpiin ja tuohon mä vedän täpiin ja avot meillä. Ootas nyt kun tää tarkentaa. En mä kerkeä. Urakat kusee. Se on ihan homemade V-bändi. Joo, tai siis kiristys. No niin. Ei kellään ollut. Tehtiin itse. Pannuhuoneen meidän soiti tämän polvea vasten kirjaimellisesti. Juu, ja kato kun meillä ei ole sorvia, niin mä laitan tämän pultin siihen porakoneeseen ja viilalla ja ajoin kierteen pois. Niin tää liikkuukin tästä. Sä oot ihan niin kuin loppuun asti miettinyt. No en mä tätä niin kuin silleen miettinyt, että mä vaan tein. Eikö sillä ole parasta? No en mä tiedä, mutta mä lähden tonne tievarteen nyt rälläköimään, kun etelä saa rälläköä. Miksei? Ei se on meruta. Mähän aamullakin olin nää lasit päässä, nää sandaalit jalas rälläköimus pakoputken pätkiin tuolla tienvarrella. Tienvarressa? No niin, ennen 9 ei saanut ennen 9 metelöidä. Minä sammutan kameran. Anssille terveisiä. No mutta eihän toi näis paha. Ei oo paha. Oliko se 7 viikkoa? Joo. Et tullessa mitä huoneessa se oli jo kunnossa. Tota, Seppi, haluatko sä kertoa, että mitä tapahtui? Kamera ei ollut sillä paikalla. Ei ollut. Eilen aamulla, oikeasti aamulla, tuossa uudella pressulla kuvassa. Sä kävin ostamaan tuon uuden hienon pressun. Miksi mä kävin ostamaan uuden hienon pressun? No koska mun iskä unohti tuoda yhden asian, mikä sen piti tuoda. Meille pressu. Mitä varten mä etsin Riimään ABClle hakemaan. Terveisiä iskelle. Niin, terveisiä iskelle vaan. Niin, tää on sen verran liukas tää uusi pressu. Ja tota, me tehtiin Jannen kanssa semmosia harjoituksia, tai enemmänkin Markus teki semmosia reaktioharjoituksia. Niin. Ja mä halusin kokeilla kans. Niin. Ja sitten mulla vaan jalka liukahti tos, kun oli niin liukas. Siinä meni sitten. Kato, se meni ihan rypyllekin koko polvi nahka. Harvoin näkee niin nopeeta miestä liikahti siinä. Että et oli hyvät reaktiot. Reaktio oli kohdalla. Se nopeushan on se pahin näissä jutuissa. Mm. Se äkki pysähdys sen jälkeen. Unipaita on hieno. Tää on tietty määrä melupäiviä ja se on laittaa rajat treenaukselle. Nyt se on ollut monta vuotta keskiviikko. Muuttuuko se päivä on liikaa aikaista sanoa, mutta voi olla, että se voisi olla joku toinen päivä kuin keskiviikko, kun porukka on töissä. Ajatuksena, että harjoituspäivänä, kun on tunti jaettu 20 minuutin jaksoihin, olisi driftingiautoille oma 20 minuuttinen joka tunti. Treeni alkaa 9 ja loppuu 18, eli siinä aika monta rengassarjaa kerkeisi tuhoa. Nämä kaikki tulee nettisivujen kalenteriin nähtäviin, kun ne saadaan auki, ja kun lumi rupeaa sulaa ja kesäkuukaudet hahmottuu. On myös tarkoitus, että harjoitusmaksu voisi maksaa siellä verkkokaupassa, joten se helpottaa esimerkiksi teidän yhteistyökumppaneita, jos joku haluaa maksaa sen. Saa suoraan kuitin sieltä itselle kirjanpito ja teen ei tarvitse sen jälkeen mitään ihmeellisyyksiä venkuloida. No se oli treeneistä. No toinen juttu on ihan suorituspaikka täällä Ahvenistolla. Aiheuttaa varmaan tällä hetkellä paljon spekulaatioja ja kysymyksiä. No meillä on rataprofiili olemassa tähän stadionin alueelle. Rintasen Jussi on ollut sen suunnittelussa vahvasti mukana. Eli jos Jussia yhtään sen enempää tuntee, niin se saattaa olla huima. Mutta se on ajettava. Ja eikä varmasti ole niin kuin maa hitain. Jos kaikki menee niin kuin on suunniteltu, se tulee olemaan tässä stadionialueella tosiaan, joka palvelee tätä kuskeja, huoltoa, yleisöä, yhteistyökumppaneita. Meillä on kuitenkin aika hyvä majoituskapasiteetti kaupungilla, niin se yhteistyökumppani ja perhe voi kutsua paikalle kilpailuun ilman suunnituskarttaa ja jäämään vaikka 2 yöksi seuraamaan kisoja. Se rata vaatii asfaltointeja, mutta se on toteutettavissa. No. Ei pitäisi kertoa, mutta kerron silti, kun mieli tekee. Se tulee lähteä tuota pääsuoralta, menee tuon koko katsomon pitkään stadionimutkan. Noin puolesta välistä sitä pitleeniä se kääntyy tuonne vanhalle crossiradalle. Menee noiden crossirattaa tuonne ampumataulujen mutkan ohitte ja crossirataa pitkin radan ylitte. Eli sinne tulee jokin näköinen niin sanottu kevennys tuonne radan ylitykseen, mutta siihenkin on ollut mietinnässä, että vetovehkeet kestää sen radan ylityksen. Sitten tää on teille kaikille.
Te olette tällä hetkellä kuljettajat, huoltotiimi, kotiväki, sponsorit, kilpailujärjestäjät, talkoolaiset, koko harrastavat drifting-yhteisö ja katsojat. Te olette maan johtavin ja isoin kasvava moottoriherrulle tällä hetkellä. Ei aamuisin iltaisin katsella enää lapsiperheessä muumeja tai muita piirrettyjä. Ne katsoo teidän kanavia netistä ja vanhempi porukka seuraa uusimmat kuulumiset sosiaalista mediasta. En voi sanoa muuta kuin, että hattu päästä. Kiitos ajastanne ja tsemppiä kilpailuun. Koittakaa ja pyrkikää siihen, että te olette jo täällä leveällä. Te otatte ton ykkösen niin vähän leveältä. Liidinä varsinkin, joo. Ettei se sumputa Chasea tässä heti ykkösellä. Me nähdään se liiveissä kyllä aika hyvin sitten, jos siellä tapahtuu jotain. Ja jos se lead-auto sumputtaa sen Chasein tuohon ykkösmutkaan sillä lailla, että se Chase ei voi tulla, niin se on unchaseable siinä vaiheessa. Sen on pakko jättää tilaa sen liidin sille Chaselle, se ei pääse sinne muuten. Muuten lead ajaa 100 pisteen lajitteluvedon. Painoarvoa annetaan breaking zonen jälkeen sillalle asti. Me oletetaan, että silloin Chase-kuljettaja on kiinni siinä lead-kuljettajassa, imitoi sen kulman ja on samalla ajolinjalla. Sillan jälkeen nelosklipiltä, heti kun se nelosklippi on tullut, Chase-kuljettaja saa lopettaa sen klipin jälkeen. Liidi vetää maaliviivalle asti. Mites meillä on Janne mennyt nyt tää homma, miten? Mitä sä sanoisit? Verrattuna mihin? En mä tiedä. Verrattuna aikaisempaa. Että jos ajatellaan niinku ihan sinne pesämäkeen, mistä lähdettiin liikkeelle, niin onhan tää ihan eri porukka. Että eri kisa. Ei, mutta se oikeesti niinku täällä ihan eri meiningillä mennään eteenpäin. Että jätkät hymyilee koko ajan ja huumori lentää. Ja onhan tää niinku, vaikka vähän tulee vastoinkäymisiin, niin ihan eri fiiliksellä mennään eteenpäin. Että en tiedä mistä johtuu, mutta onhan tää sanoin, että toi valmennus, teikäläisen valmennus on kyllä ihan onhan tää niinku ihan erinäköistä ja mä toivon, että kaikki kokeekin toi erilaista. Ollaan me tosi jätkien kanssa sitä puhuttu, että kyllä se niinku sun läsnäolo tekee sen, että me pystytään niinku itsekin olla ammattimaisempaa tehdä tästä touhusta silleen. Niin. Askel kerrallaan eteenpäin. Baby steps, ei liikaa liian nopeasti. Meillä on tullut tänne tämmönen oma kuskikohtainen aikataulu. Tää on aika kätevä. Mistä sä tällaisen Ihan vaan niinku omaksi iloksi. Ajattelin, että tää on jo muuten liian kaoottista. Joo, sä et katso, että jollain tää täytyy saada niinku järjestyksi, ettei tuu se aikataulupaine. Niin... Tää on siis niinku mä miettinyt, katsonut nyt kaksi kisaa, tää on kolmas kisa nyt. Että aina tulee yllätyksen, että mitä tapahtuu milloinkin. Ja tuntuu, että kukaan ei pysy kartalla. Tämä on oikeastaan ainut järkevä keino tässä kohtaa. Joo. Toinenhan on sitten, että joskus jos meillä olisi joku hienot näytöt tuossa, niin näytöltä pyörisi tietokoneelta ne aikataulut. Niin ei tulisi yllätyksenä, mutta tämä on tällainen. Niin ja sitten se kello tuonne niin juokseva kello. Kyllä. Tämä on, eli tässä on nyt tämän päivän aikataulu laitettu. Se on kuskikohtainen. Tuossa on Makken aikataulu ja sitten tuolla Veikan aikataulu. Ja se on tuossa aamun aikana päivittynyt sinne ihan automatiikin. Siis mä en tiedä, mä ostin, nää oli kyllä vähän kalliimmat taulut, mutta niin näissä sanottiin, että näissä jotain tässä automatiikkaa, se jotenkin osaa tosta ajatuksesta ottaa se. En tiedä kyllä miten toimii, mutta
on ihmeellisiä vekottimia. Kyllä. Tekniikka. Eiks pysy käynnissä? Sammuuko se vedon aikana? Ei pystynyt lähteä vetämään. Ei, sen jälkeen. Häh? Vedon jälkeen. Vedon jälkeen sammu. Laitan käyntiin. Joo. Ajaa nyt hyvin. Yrkkää on. Yrkkää. Mä kävin sille sanoa lainapissa, että nyt annat soittaa vaan. Teki tehtävä. Ja linja on hyvä. Miten analysoi vähän tota noin, mitä tarkoittaa sen linja? No siis se on jouhevaa. Se ei oo, puolenvaihdot ei oo semmosia yliampuvia, vaan puolenvaihdot on jämäkkiä ja jouhevia. Joo. Eli linja on smoothia mennyt. Mitäs se klippin pointteihin? Klippit osuu tosi hyvin. Mitä tarkoittaa tosi hyviä, miten lähellä? No eli se tarkoittaa sitä, että pyörä kuuluu mennä sieltä klipin sisältä, missä se on. Eli ollaan niinku ihan siellä klipillä? Ollaan ihan klipillä. Okay. Eli hyvä ajo. Toivottavasti nyt tuo käyntiongelma ei nyt häiritse meitä enempää. Mut joo, nyt on hyvä fiilis ainakin makella ajaa. Toivotaan, että auto toimii. Tai löydetään vika ja saadaan päivä käyntiin. Tänne! Otetaanko me etuperissä sinne? Ei kun pääsin purnisboksiin. Aa, sinne. Sit se oli lähes jo sammu siihen. Mä sanoin, että vittu en mä lähe tonne kokeilemaan. Joo. Se on entris saatana ottua kaiteessa. Katon kautta suohoja. Mm. Siitä sitten hollolaa.
Ja kaksi kysyä, haluanko 5 minuuttia? 5 minuuttia. Nyt lähti vitonen käyntiin. 5 minuuttia. Eti joku juttu, mitä me saadaan tänne eristämään johon. Jotain eristettä. Oka, imäkupa. Se on kymppi täällä takana. Kympin mutteri on siellä takana. Kympin lenkki. Käytettiin kaikki! Tervetuloa seuraamaan Driftingin SM-sarjaa. Tällä hetkellä ollaan Hämeenlinnassa Ahvenisto-sirkuitilla. Kausi on tällä hetkellä puolessa välissä, joten kilpailupisteestä sen kun vain kovenee. Aivan, kaaviopäivä tänään. Mun nimeni on Arto Leiska Leinonen ja vieressä kommentaattorina Timo Tolppanen. Kyllä, täällä sitä taas ollaan. Sitten organisoidu taas vähän. Joo. Tavarat käsittää.
tsemppii, tsemppii. Edellä Bemarilla ja laittuu 17 Sports sitten Nissanilla. Kyllä Naamson paikan päälle päässyt, eli se on lajittelu 16. Henri Rajala edellä Bemarilla ja lajittelu 17 Markus Naams sitten Nissanilla on perässä. Ja kaksi kappaletta V8-voimaa. Siellä Naamsi auto tiputtaa jotain nestettä keulalla. Tosi radikaalistikin, mutta ilmeisesti se on ihan... Siellä on varmaan jäähdytetty syyläriä tässä otsohan syyläri edessä vielä. Kyllä, joo, siellä kyllä suikutushommaa tekee. Siellä oli jääpalojakin, oli oikein hankittu mukaan, että saadaan vesi pidettyä mahdollisimman kylmänä. Ja nyt tulee Naamsi kyllä tosi kovalla kulmalla ja leveäksi. Menee molemmat renkaat. Molemmat takarenkaat hiekalle ja uskoisin, että se on tuomariston silmistä nolla ja nyt tullaan suoraan. Ei Naamsilla laitteet toimi. Kyllä se sille vaikuttaa. Siellä oli jotakin sähköongelmaa oli Naamsilla, että se tuli tuolla narun perässä varikolla ja siellä uutta akkua kyseltiin. Joo, Rajala vetää edessä ihan hyvä suora. Rajala veti tosi aggressiivisen entry otti kyllä tuohon, oli kiva katsoa sitä ja sitä myötä se lähti se rataa tulemaan aika kivasti siitä. Että joo. Katsotaan vieläkö sitten Naams tulee toisinpäin pari ajamaan vai joutuuko keskeyttämään? Joo, kyllä se joutuuko keskeyttämään. Huonolta näyttää ja sitten tietysti jos on sähkövikaa, niin siellä voi äkkiä mennä se, että tehostin putoaa pelistä pois, niin ei tommosia autoa ilman tehostin mennä. Ei edes sun käsillä. Ei edes niille kyllä, että ei sitä jaksa kääntää kukaan siinä vaiheessa. Ja siellä taitaa olla autosammuksissa ja mönkiä tulee näköjään hakemaan. Eli kyllä se Naamsi osalta oli oletettavasti tässä. Tahitaa olla tässä. Inoslekki kiinni ja... Tehdään vähän sähköä. Tehdään sinne uusi johto. Ei mitään. Se lyö sen vitun suoraan läpi maa. Se musta puolesta lähtee sytytystulkalle jo. Siitä. Jotenkin sen paino pohjaa, niin se toi. Tiedätkö, mistä toi tuli mieleen? Mun piti silloin mittaa, tuleeko kipinä, kun on vika päällä. Mä vedin auki, painoin starttiin, kuului räpsäys, pistin kiinni vika pois. Olisiko meillä sellainen, että jos me tehtäis noille kaikille puolille niin teline johonkin ja sieltä sitten... Johtosarja tulee. Ja sitten puolet eri paikkaa ja niille jää joku viileä paikkansa. Ja nyt me ollaan ton johtosarjan kanssa hakattu päätä seinään nyt pitkään aikaa. Se on vika sit siinä. Älä nyt. Nyt vai tulee nyt vika esiin. Ei tässä tulee. Me saadaan korjattu ja ehdettyä tääkin. Me ollaan hajulla tässä hommassa. Aikaisemmin meillä on mitään hajua tästä. Ei voi. Mitä tähän sanoo? Mitä tähän nyt sanoo? Motorsport. Ei nyt. Ei, nyt kävi huonoa tuuria tonne, että sä just nyt tähän pahimpaa kohtaa lakkas toimimasta, mutta kehitetään autoa eteenpäin ja koitetaan päästä harmituksesta jotenkin eroon ja eteenpäin. Tästä tulee epäonnea ja tai tästä tulee onnistumisen fiiliksiä ja epäonnistumisen fiiliksiä. Nyt ollaan vähän siellä epäonnistumisen fiiliksissä. Mutta nyt kehitetään autoja. Näköjään. Mulla ei ollut ikinä drifting autossa nopeusmittaria, niin nyt tänne tuli tämmönen Haltekin hieno GPS-sensori. Ja se on yhdistetty nyt tuonne boksiin. Nyt me aktivoidaan sitä tässä. Ja sitten se tulee tänne näyttöön. Tämä on niin kuin sinänsä aika hassu tilanne, että meille tulee näyttöön sitten ajonopeus. Eli otetaan tuosta GPS:stä. Mä en tiedä paljon se heittää, ehkä pari kilometriä en tiedä, mutta sitten se siinä on hienoa, että se nopeus saadaan lokattua myös tänne sitten näiden muiden tietojen kanssa niin kuin yhteen, eli me saadaan ajonopeus niin kuin lokattua tänne jälkikäteen, että mikä on ollut nopeus missäkin tilanteessa ja mitä on tapahtunut. Niin. Tämmöistä tässä nyt väsätään. Akseli kattoo, että se oli yhden statesin äsken läkällä.
Joo. Missä pelkkää ruutu, niin lukee nolla. Äsken oli se. Joo. Mitäs sä laitat sinne hakuantilakin? Onks tuu tänne neuvonsa? Mut pyydettiin tänne! Niin, tota noin niin. Elikkä meillä on nyt tällainen, että kun se menee alle 40, niin sitten se lähtee päällä. Ja tässä on niinku ne säädöt, mitä tähän voi niinku laittaa, miten se aktivoituu. Tästä mä otin nyt pois sen päältä, että se menee niinku napista päälle, että se ei mene niinku tietysti vaan sun niinku pois sen, että sen ei pitäisi niinku vaikuttaa niinku sen, paitsi nyt sitten, että se on 40%. Avaa se takaa vielä, repäsä se lukkoon. 40% alla, kun se käy, niin sitten lähtee päälle. Tässä ei ole sellaista, että sä pystyisit laittamaan vaikka ahtopainetta. Tässä ei ole sellaista, että okei, se on 0,2 ahtopaine. Tää on niinku se ongelma. Mä haluaisin, että se olisi tietty ahtopaine ja sillä selvä oli kaasuosalta, missä mitä? Periaatteessa. Okay. Sitä mä en tiedä. Vestikö mä pelaamaan Nintendoa? Mä en tiedä yhtään, miten tää haltakki pyytää tota. Siinä on niinku se sekuntimäärä, että se lähtee laskemaan sitten. Joo. Sitä. Tota me vähän nostettiin. Tota, se oli 20 eilen, nyt otettiin sitä vähän ylöspäin. Ja... Onko jotain helppiä? Onko? Mikäs tää kertoo tää? Laitapa se vähän sääminen äsken. Pakas se. Joo, heti kun se löytyy. Tuli se olemassa. Kestätä paukkuu. Laitettiin vähän paukkuu kovemmalle, niin ei peräänä vetarit ei kestä sellaista. Nyt on paljon tappio enemmän ja vähemmän. Mä en tiedä, onko mun takuuta kato enää. Niin. Ei kestä paukkuu yhtään. Älä aja paukkuu. Jos otettiin ensimmäinen paukkuu, niin se meni saman tien, sit mä nostin kytkimän. Niin... Vasen tikku valmiiksi. Sitten ilman sitä. Ei vaan voi
kytkin minttiin vaan. Mikä meillä on miksi? Mutta se on ihan se niin kun se rupeaa pärisee tuota tämmöisestä paikasta, missä sitä ei niinku, että tosi epälooginen paikasta tulee paukku. Että se ei niinku oo järkevä nyt yhtään. Siis se pitää kyllä nyt päästä joku säätämään ja meidän täytyy vaan vetaretkin saada kasa. Sit on ihan turha tuosta. Kumpi se näistä on? Lyhyt vai pitkä? Sit on ihan turha kokeilla, kun se on akseli niin ihan vasemman puolen. Jonkun kanssa toi paukku. Niin. Voi olla, että tota paukku nyt tänne ei pysty käyttämään. Ei ole se mä luulen, että se on säätövika kuitenkin vaan. Säätämisestä kiinni. No nyt se meni niinku kolmosella vaihettaessa, kato. Niin. Niin siinä pamahti. Ja se paukku niinku, okei, nyt se on niinku ylhäällä. Onko se nyt niinku liian, että se ei oo jotenkin looginen. Se, niin. Se ahtaa nyt niinku, se ahtaa, paukku ahtaa nyt peruskartan mukaan. Niin nythän sinne tulee sit niinku se, nyt kun me saadaan, nyt kun tätä paukkuu säädetään niin, että se on kaasuläppä auki. Elikkä tavallaan se on vähän niinku kaasupoljin. Jollonka se säätyy sen peruskartan mukaan. Joka tarkoittaa sitä, että se ei voi silleen olla. Niin, koska ei. Niin. Se pitäisi olla niinku eri kartta niinku tolle paukulle. Jos äsken taas sit säädettäis korkealta ulos. Joo. Niin tuntuu siellä. Oi, pikkasen. Pitäis pyörittää levystä. Hyvä. Ampukki. Hä? On mun vaan. Jarru pois! Toinen mikä auttaisi on se, että saatais auton korkeutta. Känkkä! Alle kymppiä piti saada. Sä oot niin monta rikkonut jo, että se on vaihdettu ennenkin. Voi sanoa, että sieltä on tulos jäke kakkonen. Tää kohta on jo niinku... Olo parempia. Kyllä. Hienoa. Se on se sama rikkinen. Älä nyt. Oliks meillä näyttäkään vasemmalta? Tää on liian lyhyt. Tää on vasurin tikku. Meillä on sit kaks vasurin tikkua. Eri pitu siinä oli. No, tää on liian lyhyt tänne. Ne ruvasteet. Niin. Niinku hetkona. Laittakaa siellä oikealle puolelle muutama vaihtoehto. Juu, siinä pitää laittaa kuula siinä toiseen. Saatana. Niin täältä puuttuu ne kuulet. Kyllä tää on sama. Sama se on. Sama se on. Sama se on, mut se ei kohdella vaan siinä. Onks siellä paaritrikki? Kato, kun se katkas sen just silleen, että se on vähän pyörättänyt paarilla. Nyt vaan saralla saa siihen. Ai niin joo, se on niinku paarikohdasta. No tossa on onneksi ehjä keppi. Tärjyt.
Voisi lyödä pyörän kiinni. Mitä? Setä ottaa nyssäkä. Ota nyssä. Tässä on kaksi sielua. Toinen vähän ehjempi sielu ja toinen vähän rikkinäisempi sielu. Mun tässä on vähän yksi ehjä sielu. Niistä on yksi hyvä. Kyllä. Vähän otetaan sisälmyksiä tuolta pois ja lisätään tuon toiseen. Sielu on sitten kunnossa. Sielun rakentamiseen valmistautuminen vaatii todella tarkkaa työtä. Sitä ihan tosta noin vaan ruveta tekemään. Kirurgiset. Noin, sieltä paljastuu siellä. Vittua, täällähän on kuula. Siistiä no. Sisähommaa. No ei siellä ole kuin yksi vissi. Mä oon niin paska. No mä hain ne säkäripiirit. Myöskin paska. Millä? Otalla vai? Käytä päätäsi! Noin! Säkärinen. Joo. Ota mä vähän. Eihän meillä ole tänään. On. Onko? Yhdet. Ja se nyt se, mä en tiedä, tippuuko se siinä kakkosella niin vähän siihen monttuun. Mutta sen takia varmaan napsahti. Veitinkö se vaan vedossa? Onko se sieltä? Siellä on niin paljon pitoa. Meillä kestä tätä. Mitäs pito tällä kertaa? Vetarit ei kestä. Nyt on pitoa niin paljon, että ei... Kolmas vetari tähän harjoitukseen. Laina vetari tämä. Kiitoksia Laina. Ei iskaristit vaikka lisää joustavuutta. Mut se nyt tulee pitoakin enemmän. Ei meillä ole tälle puolelle niin meillä oli meillä oli yksi varavetari tälle puolelle. Ei vasemmalle. Tämä oli lainavetari. Näitä vasemman puolen vetarit ei löytynyt mistä. Hei! Mut toi on murroksesta poikki. Oli murros. Vaihtaa nivelen vaan. Vielä voi! Sittenhän meillä on kaksi vasemmat. Ei kun toi meni tuolta. Vähän ne sääkäripit. Joo, mä palon. Ei tarvi, ei tarvi! Ylkeri, kaakeri, koukeri. Seekeri, piiri. Mitä sä teet? Mä ruuvaan. Tää on se ruuvaan. Meneekin napinaan. Meneekö tääkin parttiin? Juu, sillä Nikon auto pajotetaan. Niko tossa kertoi, että oli justiin tullut nyt tuolta ajamasta ja siellä oli vetarit katkia, niitä on katkenut nyt sitten useampia tälle viikonlopulle. Ei tunnu vetarit kestävän. Niin paljon tehoa autossa. Niko kuvailee katkenneita vetareita. Niko, noita vetareita nyt on menee niinku karkki.
Onko vissiin 6 mennyt tällä viikolla? Okei. Onko se saanut yhtään niinku kunnon vetoa vedettyä? No en ehkä täydellistä suoritusta ole silleen niinku saanut kokonaista. Eilen saattaa ehkä yksi tulla sinne sekaan niinku yksi semmoinen veto, mutta tätä näin niin. Näitä joo. Nyt on joutunut vähän varoon, mutta ei se varominenkaan näköjään auta. Niitä vaan menee siellä poikki. Mites Markuksella Pro2:ssa? Valitettavasti oli vähän johtajan kanssa ongelma, että siellä on Puolan johto oli niinku, miten se sanoo, häiriö. No okay. Puolan johdoissa ja ei saatu sitten autoa toimimaan siinä. Joo. Valitettavasti ei ekassa parissa toiminut se ja tippui sitten siitä. Pääsikö kuitenkin kaavioon? Kaavioon pääsi. Eilen okay. Se toimi jostain kumman syystä. Tänään heti kaaviossa okay. Niin lakkas toimivasta. Joo. No mutta sehän on tärkeää nyt saada Markukselle noita vetoja alle, että saa kokemusta. No joo, kyllä. Nyt oli vaan vähän harmillinen, että ihan muutamasta piuhasta niin kuin, niin. Onkin sotti maihin se Puolan piuha. Niin. Täytyy tehdä uudet johdot sinne puolille ja vähän laittaa Puolan kylmempään paikkaan. Ja tässä on sitten lääkkeeksi Vaisvapin Vetaria ja sitten Wintersin perää. Tässä on nyt sitten seuraava 10 000 askel taas eteenpäin. Niin, onko noin nyt ihan vakio vetareita? No Skylinein vatavetareita. Että näitähän ne laittaa noihin niinku autoihin, kun ne on kestäviä niinku vakiovetareista. Niin. Seuraava on tästä sitten niinku ihan tommonen niinku... No, oikein niin kuin kisa, niin kuin esimerkiksi WhatsApp, niin kyllä. Se joo. On nyt, että tällä aikataululla, että miten me saadaan niitä, kun noita ei ole ihan niin kuin hyllyssä näitä Skyline-petareita, niin kuin esimerkiksi Pemariisa. Niin, kyllä, hyllyssä. Niin, niin. Tähän auto ei löydy niin kuin hyllytavarana, niin se on niin ongelma. No miten toi sarjatilanne ei ehkä ole nyt mairitellut teikäläistä tällä kaudella? Onko mä ymmärtänyt oikein, että kun sä oot muutenkin niin superkiireinen aina ja sulla aina paljon päällä tapahtuu, niin onko tää ollut vähän tämmönen välikausi ehkä teikäläiselle? No en mä tiedä, välikausi, ennemminkin valmistautuminen ensi kautta varten, että me rakennetaan niin tätä Skylinea, että tässä on niinku kehitetty tosi paljon sitä ja sitten totta kai pitää sitä kilpailua yllä, että pysyy niinku tokaan se ajatus, että mitä täällä pitää tehdä ja mitä täällä pitää kehittää ja vaikka se tulos ei olekaan niinku radalla toivottu, mutta meillä on tiedossa se, että mistä se johtuu ja sitten se menee loogisesti meidän tilanteen mukaan niinku se, että koko ajan saadaan kuitenkin kehitettyä step by step niin kuin paremmaksi, että käytännössä se ei ole tällä vuodella merkitystä, että saadaanko me tänä vuonna ne tulokset, vaan merkitystä on se, että me saadaan harjoiteltu, saadaan niin kokemusta kisasta, saadaan kehitettyä tätä hommaa koko ajan eteenpäin. Joo. Se on tämän vuoden juttu, että en sanoisi niinkään välivuodet, vaan ihan kehitysvuosi. Niin joo. No hyvä. Ensi vuotta varten on nyt niin kuin opittu paljon asioita ja nyt yhdessä puolessa vuodessa on jo opittu niin kuin tosi paljon. Että muun muassa meidän mentaalivalmentaja on saanut tämän ihan semmoiseen niin kuin ammattimaisempaan suuntaan niin kuin koko joukkueen toiminnan. Siellä on vetari mennyt 5 minuutissa niin kuin pois paikaltaan takaisin sinne. Että... Joo, mä oon katsonut tässä, että aika nopeasti tapahtuu. Että... Kyllä. Joo. Ja on niin kuin, ei ole tavallaan on saanut sen ajojännityksen ja kaikki tommosen niinku kasaa, että saa vedetty niinku suoritettua ihan omia suorituksia, että joo, tulee se ajaminen sieltä, mitä se kuuluu tullekin. Että joo. Nyt vähän näitä tämmösiä sivuhommia tässä on. Lastentautoja pois vaan ensin. On se, että tämmönen kun lähdetään rakentamaan, niin vähän erikoisempi auto, niin missä ei ole ihan hyllyosana kaikki, niin se on aina vähän pidempi taivaalla. Joo. Millä mielin olet seurannut suomalaisten edesottamuksia nyt tuolla DMX:ssä? Aika hyvin on tuntunut nyt menevän. Että. Aika hurjaa nousu on ja se, että tässä on niin kuin suomalaiset yritykset on lähtenyt hyvin mukaan niin kuin, ja huomannut, että mainosarvo on. Sitten myös DMX on huomannut sen suomalaisten fanituksen ja ulkomaisten kyllä ja kaikki niin kuin sen hypetyksen. Että, kyllä. Että sanon, että nyt ollaan menossa, niin kuin, ollaan otettu niin kuin aino harppaus oikeaan suuntaan. Ja sitten Rovan perän mukanaolo on ollut tosi hieno PR-arvo niin kuin lajille ja sitten se myös siinä kanssa näkee niin kuin myös, että laji on silleen haastava, että myös Rovan perälläkin on paljon tekemistä, että jos meinaa voittaa kilpailu, niin se on ihan semmoinen läpihuutio. Niin jo, niin ihan alkuun, kun se tuli niitä ihan ekoja kesoja, olikohan venetsialaisissa, niin tuntuu, että tämähän tulee tekee ihan mitä vaan täällä, mutta nyt kun on vähän päässyt enemmän kisoja alle, niin on tullut realiteetit alkanut tulla hänellekin vastaan kuitenkin, että tekniikka pitää kuitenkin aina toimia, että voi pärjätä. Että. Kyllä.
Ja se on niinku hienoa nähdä, että muittenkin lajin harrastajat on ruvennut arvostaa tätä laajemman eri tavalla, että siellä on niinku, huomaa just miten tota noin, niin tulee ravintoloissa, ruokaloissa niinku tulee puhumaan semmoiset ihmiset, jotka ennen seurannut eri lajeja, niin tulee seuraa puhumaan, että miten meni viikonloppu ja työmaalla tullaan juttelemaan niinku semmoiset ihmiset, ketkä vois kuvitella, että niinku on seurannut driftingin. Se on niinku ollut hieno nousu tässä viimeisen kahden vuoden aikana. Ja tota, mä väitän, että tota... Ei, nyt se on kekevä ääri hintsa. Oho, nyt on aika erikoinen vetäri siinä. Nyt se on kekevä ääri hintsa, niin kuomamalli. Pitäisikö meidän tota... Joo, ulkopää eri. YouTubet lukit on kestää paremmin kuin. Joo, tota, mä menin vähän sanattomaksi tässä, että tota... Mä luulin, että nää vähän... Kulmavetari sitten. Ei. Kulmavetari. Ilman itse kannatta tota kai oltu saatu irti. Kun joku sanoo, että suora vetari se ei kestä niin hyvin. No ei, mä pitää vähän murrasta. Kulmavetari. Kiitos Niko, kiitos kovasti, kiitos. Siinä hitsattiin kulmavetaria. Niko pesoi sen autoon. Me itse asiassa tuohon katkenneeseen vetariin pystyyn, niin me saadaan lyhät yhdessä. Kempataan ja kovaa. Juu, juu, hei, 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 Lapsen lasken! Tammi sai pikkasen sitä viimeistä klippiä. No ei nyt keskitytä siihen, laitetaan seuraavat liikkeelle. Toni Ojatalo, Niko Pesonen ja Pesosella on omat ongelmat ollut. 3 vetoakselia mennyt nyt treeneissä poikki, mutta toivottavasti nyt kepit kestää Skylinen raivon. Ja Ojatalo olisi saanut hivenen syvemmälle ensimmäiselle klipille mennä. Ihan hyvän näköistä. Pesonen saisi tulla lähemmäs, mutta ihan kohtuullisesti seuraa. Nyt tulee Pesonen suoraan. Tuo on pro-luokassa 0 suoritus. Ojatalo menee hyvin viimeiseen mutkaan, mutta sitten ihan kauhea linja siinä loppuosassa viimeistä. Pesonen edellä, Toni Ojatalo seuraa. Ja katsotaan, miten se menee sitten. Aha. Siellä on kyllä ihan raikkaan näköistä heti alusta alkaen tuo vastaheiton hakeminen. Se otetaan heti kun suora alkaa. Hyvän näköinen linja Pesosella edellä ensimmäiseen mutkaan. Nyt tokassa toinen klippi jää kovin sisälle ja sitä kautta myös tuon Touch and Go-alue menee pieleen. Nyt sitten sen jälkeen sitten mun mielestä Ojatalo itse itsensä sumputtaa.
spekuloidaan vaan sitä, että mitä se on, mutta tuomarista tekee. Nyt katsotaan, Pesana tulee tuosta. Joo, kyllä siellä taisi Tonilla kulma kasvaa vähän turhan paljon. Ja... Munkin silmään se näyttää siltä, että Ojatalo itsensä kyllä rakensi ongelmia, koska Pesosen linjahan oli niin kuin jo tuossa touch and go kohdalla liian leveä, ja kumminkin sieltä sitten se kolmos klippi sieltä sillan alta haettiin. Sen jälkeen sitten alkoi Pesosen omat ongelmat, mutta tästä parista jatkoa löytyy kumminkin meniä. Se on numero 99, Toni Ojatalo. Tämä on mun mielestä hyvin selkeä, ei meidän tarvitse tuomarista ottaa yhteyttä. Ojatalo teki vähemmän virheitä. Sillä, sekin välillä riittää. Kyllä siinä oli Ojatalon liidi, oli kuitenkin reippaasti parempi, eli siellä joo, se ero se... varmasti on löytynyt. Joo, kyllä, kyllä, näin se on. Ojatalo jatkaa hänelle vastustaja sitten seuraavasta parista. Siellä... vaihdettu ne, eiköhän se on nyt käpykapuna. Käpykakun paikka. Sitä on aika moni ottaa. Joku banaanikakku. Ei, joku käpykakku on odotettu koko viikolla. Eikö me olla sen näköisin oltais ansittu prinsessakakku? Ei, kyllä käpykakku pyydettiin ja käpykakku syödä. Mistäs tää epistoli nyt sitten lähti? Me ollaan Ahvenistolla ja montas viikkoa me ollaan nyt sitten Skylinein rakenneltu. Meneekö yli 60 viikkoa? En tiedä, ollaan tosi paljon sitä rakenneltu ja vihdoin ja viimein kun se saatiin sitten toimimaan tänne Ahvenistolle, Keke siellä sitten mainitsi, että kyllä me ollaan niin kova homma tehty, ei kerrota vielä, että mitä Keke pyysi. Ensin oli silleen, että powerparkkiin piti ostaa hitsikone, kun ei ole aina lainattu kaikki hitsikoneet joka paikasta, niin Niko meni ja osti kamera. Siellä on nyt kamera, niin sitten tämän voi kuvata tämän homman. No ei sitten mitään. Eilen tapahtui sitten sellainen, että taka-akselista otti vähän itteensä, niin Keke siinä sitten sanoi, että no Niko, että tuopas se kamera, niin ruvetaan hitsaamaan sillä sun kameralla, että ei onnistu sillä. No, sitten Akseli otti yhteyden tonne Toolpointille, niin saatiin sitten kemppi, jolla ollaan tänään sitten hitsailtu noita kaiken maailman osia ja eilen taka-akselistoa. Niin. Mut se, että silloin kun me saatiin nää, mihin kisaa me niin hyvinkään harjoituksiin, kuvas Tässä kaikki niin antan, että ei enää muista mitä piti sanoa, mutta Hyvinkään kisaa piti Keke sanoa, että kyllä me ollaan nyt ansaittu käpykakku, kun puoli vuotta ollaan nyt rakenneltu näitä vehkeitä ja nyt se on vihdoin
vihdoin taas Skyline valmis. Ja mä en vielä tiennyt yhtään, mikä se käpykakku on. Mentiin sinne Hyvinkäälle. Mä en sinne sitä käpykakkua ehtinyt ostaa. Sitten mä olin tänne päin tulossa ja mä mietin, että ei hitsi, että se käpykakku unohtui. Ja mä soitin tosta Riihimäen pullapoille, että tiedättekö mikä on käpykakku? Ja sitten ne miettii siinä yhdessä mun kanssa, että se on semmonen kuin vuodenajan kakku, että ei meillä kyllä sellaista, että jostain leipomoa pitäisi. Ja sitten mä soitin seuraavaan leipomaan ja siellä ei ollut. Ja sitten mä olin tällas... Sitten Akseli laittoi mulle ostoslistaa, että pitäisi hakea Motonetista vähän... Mitä se on siitä? Jotain näitä rengaskärryjä. Ja mä soitin Hämeenlinnaan muutamaa paikkaa. Sitten City Marketista löytyi käpykakku. Ja täällä se sitten vihdoin ja viimein on tämä pyydetty käpykakku. Kiitoksia. Kiitoksia. Tämä on teille. Ja täällä on auto nytte. 4 vai 5 vetarivaihdon jälkeen niin on Taavio, lajittelut on suoritettu ja perät on hitsattu ja autot on ollut viivalla ja siinä on vielä käpykakku. Niin, ja ei muuta käpykakku pöydällä. Kakun kimppi. Ja Keke voi varmaan aloittaa, kun se on. Keke aloittaa nimenomaan. Ja teidän ansiosta täällä nyt tänään ollaan oltu kisaamassa. Niin kiitoksia siitä. Kaikille itselleen taputtaa. Kantapala. Se oli niinku ihan pirun hyvä näköinen. No niin, mutta kaksi piti laittaa auto, että et pystyis, tässä on? Että ne vetarit kestää. Kuka? Se on oikeesti hyvä. Siinä on käpyjä. Mä en oikeesti tiedä mikä tää käpykakku. Ei se. Joo, no ei se mitään. Mä oon oralla kohta. Jätkät pitää tehny, niin ottaa kakkua sit. Kyllä tää. Eiku miten se meni? Niinku sanoin, että tän päivän pisteet on tullut kyllä näin kahden ukon takia. Se on muuten oikeesti on hyvä. Se on hyvä. Mutta mä olen syönyt suolaista ensiksi. Niin kuin pitää mallia. Onko ollut hauska viikolla? Ainahan tää on hauska. Mitkä ei parempaa ole. Mitkä on ollut päällimmäiset fiilikset viikonlopusta nyt kun tää on? Siis tää on tosi hyvä viikonloppu. Siis jos ajatellaan, niin kuin unohdetaan nuo auton rikkoutumiset. Ja kyllä me voi olla varmaan jollain tavalla tyytyväisiä tulokseenkin siihen nähden, mitä kaikkea tässä on tapahtunut, mutta siis tiimin ilme on ollut aivan huikea, siis aivan mahtavaa. Jätkät tekee itsenäisesti hommia, osaa itse ohjautua. Tiimin henki on ollut koko ajan aivan loistava, siis totaalisesti erilainen kuin ajatellaan pesän näkemistä aloitettiin. Mitkä on nyt ollut ne, niin kuin tässä vaiheessa, mitä me ollaan käyty läpi, mitkä on ne, miten meitä on niin kuin ohjattu, niin jos vähän Eli mä vähän piilossa kyllä teitä ohjannut silloin, että ette ole välttämättä edes tajunnutkaan, miten mä yritän vaikuttaa teihin. Me ollaan keskitytty nyt oikeastaan resilienssikyvyn niin kahteen osa-alueeseen, mitä mä pidän niin kuin alussa niin kuin aika tärkeänä asiana. Eli jokaisen omaa tietoisuutta yrittänyt nostaa omasta roolistaan. Se on selkeästi selkeytynyt jokaisella. Jokainen on keskittynyt siihen oman roolinsa mukaiseen hommaan eikä rönsyille. Et se oma tietoisuus omasta roolista ja itsestään, se on parantunut jokaisella ihan selvästi. Ja sitten se on yhteen tärkeimpään juttuun, niin siihen tiimihenkeen, sosiaaliseen ympäristöön on myös kiinnittänyt huomiota, että täällä olisi mukava olla, että kukaan ei koe sitä ahdistavana. Ja ollaan vähän tällaista niin kuin vähän erikoisjoukkojen henkeäkin yritetty saada tähän mukaan, sellaista ammattiylpeyttä ja tiimiylpeyttä. Niihin kahteen oikeastaan ollaan nyt panostettu oikein enemmänkin, koska ne oli ihan selkeästi silloin toukokuussa, kun tulin, niin ne heikoimmat jutut. Allekirjoitan kyllä ihan täysin tänne, ja siinä on tullut iso muutos. Ja selkeästi se vaikuttaa sinne suoritukseen suoraan. Kyllä. Eli tavallaan, että se suorittaminen lähtee sieltä joukon dynamiikasta. Kyllä. Ja sitten nyt pikkuhiljaa mä oon lisännyt nyt sitä kolmas kohtaa, mitä mä pidän, tämä on luokitellut 5 kohtaa, mutta kolmas kohtaa, fysiologiaa, ravintoa, liikuntaa. Oon ruvennut vähän puhumaan liikunnan merkityksestä, ravinnon merkityksestä. Joo. Mä oon ruvennut lisäämään, koska ravinto, liikunta, uni, hengittäminen, kaikki nää, että me saadaan se sellaiseen hyvään tilaan se keho tässä hommassa, että mahdollistaa sekin, että me ystään olemaan niin kuin stressittömiä ja, tai hallitsemaan sitä stressiä. Stressittömään tilahan ei kukaan pysty oikeasti, mutta se, että se stressi on sellaisessa hallittavassa olotilassa, että me ei niin kuin mennä yli sen ja me ei lamaannuta siitä, vaan se on meille
vahvistava voimavara sitten. Se hengittäminen on ainakin mua auttanut tosi paljon tuohon suorittamiseen, että mä keskityn paljon paremmin siihen tulevaan ensimmäiseen mutkaan, kun mä nollaan pään ihan niin kuin just tällä hengittämisellä, kyllä, mikä onkin niin yksinkertaiselta kuulostava asia, että musta hengittää oikein juuri ennen kuin lähet, niin se on tasa just näin, että mä en ajattele siellä mitään niin kuin, mitä pitää kaupassa ostaa, vaan hengittää nollaan ja sitten lähden siihen ekaan mutkaan. Ja enkä se oikeastaan silleen, no sen, että käy vähän läpi, mitä siinä tehdään, mutta se, että hengitys oikea fiilis ja sitten sinne ja täysin. Ja niin, se mulle kyllä oikein niin kuin, sopivan tyylin. Juu, kyllä. Ja sitten sitä mielikuvatreenaamista toki mä oon kuskeille tuonut, että sitähän mä en ole ihan noille muille tiimiläisille puhunutkaan se mielikuvatreenaamisesta. Että vähän vihjassut, mutta heidän roolissa ehkä sitä ei tarvitse niin paljon tässä. Sitten ei voi aina tietää, mitä niin, on tulossa. Niin. Että mutta sitten kuskeille niin kuin sitä justiinsa, että kun me saadaan onnistunut suoritus tai sellainen suoritus, jota voi ruveta niin kuin mielikuva treenaamaan, niin saadaan toistoja sen kautta. Eli sitä totutetaan aivot ja sitten se, mitä sä oot sanonut mulle monta kertaa, että aivot ei tiedä, mikä on niin kuin tapahtuvaa oikeasti niin, vai mikä on mielikuvaharjoitus. Se on. Ja mielikuva treenaamisella niin me saadaan ihan samalla hermoratoja rakennettua aivoihin. Et siitä on ihan tutkimusnäyttöä ja ihan kokemusnäyttöäkin, että kuinka sitä pystytään valmentamaan. Että mäkihyppäjät on mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että ne treenaa paljon enemmän mielikuvatreenaamisella kuin se, että ne kapua sinne tornia ja loikkaisee alas. Aivan, aivan. Mutta jätetään tää nyt taas tähän ja myöhemmin lisää ja kiitoksia tästä jo tähän asti ja ollaan kyllä tosi tyytyväisiä, mitä ollaan päästy tässä eteenpäin. Ja hei, hommat jatkuu. Tää on hauskaa. Kiitoksia. Yes. Hei, mitä? Lopetetaanko tää video tähän näin? Ei, ei. Mä haluun vielä antaa Anssille terveisiä. Ootteks nähnyt, mikä täällä on? Siellä on Kemppi. Ai että. No niin, katsotaanko me nyt se video? Nyt katsotaan tää. Joo. Minne tää tulee? TikTokkiin. Okei, Finriftin TikTokkiin vai? Olette nähneet sen todennäköisesti ennen kuin tämä julkaistaan. Mahdollisesti. Puoli vuotta sitten. Tää video tulee tammikuussa. Jep. Joo, jolla. Aikaisin. 26. 25.